Väärin, hei, hei, hei. Osuu sua jalkaan. Vasen, 2-3. Oikealta 3-3. Vaihto 4-3. No up. Vaihto 4-4. Vasen 5-4. Vaihto 5-5. Ali. Vaihto 6-5. Vaihto 6-6. Vasen 7-6. Noulet. 8-6 oikealta. Vasen 9-6. Oikea 10-6 eräpallo. Vaihto 70 eräpallo. Erä Repolainen 11-7.
Repo johtaa 1-0, toinen erä 0-0. Vaihto 1-0. Ali. Vasen 2-0. Vaihto 1-2. Ali. Vaihto 3-1. Vaihto 2-3. Oikealta 3-3. Vasen 4-3. Let ball. 4-3 vasemmalta. Ali. Oikealta 5-3. Vaihto 4-5. Ali. Vaihto 6-4. Ali. Oikealta 7-4. Viisi, seiska. Vaihto 8-5. Oikealta 9-5. Vaihto 6-9. Ali. 10-6 eräpallo. Ali. Oikealta 80 eräpallo.
Repo johtaa 2-0, kolmas erä 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Oikea 2-1. Vasen 3-1. Oikea 4-1. Kaksi 4. Vaihto 5-2. Vaihto 3-5. Kuusi 3. Vaihto 4-6. Vasen 5-6. Kuusi 6. Ali. 7-6. Vasen 8-6. Oikealta 9-6. Ole. 10-6, vasen. Eräpallo, ottelupallo. Ottelu repo. Yes, kiitos. Internetille pitää kiitos. Yes, kiitos.
vähän päässyt eroon, niin on turha pois. Aivan turha. Se paikka. Se paikka, että pitää lyödä linjaa. Joo, jos se jättää tänne taas, niin aina tuolla. Pesa! Pesa! Tyhmiä lyöntäjä itse. Okay. Siis se auttaa kyllä tänne. Joo, se on. Tervetuloa.